Moi, olen Elias Eromaja, nuori ekonomisti, kokenut kaupunginvaltuutettu ja kokoomuksen eduskuntavaaliehdokas Uudeltamaalta. Suomen talouskasvusta on hukattu vuosikymmen, kuluttajan ostovoima on heikentynyt jo toista vuotta peräkkäin ja ihmisten tulevaisuuden odotukset ovat erittäin synkät. Mitä siis nyt pitäisi tehdä? Työn teosta tulee tehdä kannattavaa aina ja kaikissa tilanteissa. Ihmisille ja yrityksille tulee antaa lisää vapauksia toimia. Markkinointa vääristävää sääntelyä tulee purkaa. Onnistuneella energiapolitiikalla meidän on mahdollista luoda kotimaista työtä ja samalla vastata ilmastonmuutoksen haasteisiin. Nämä ovat talousvaalit.